Ootko ostamassa uutta asuntoa? Tässä 3 kovaa faktaa, joita et näe ilmoituksesta, mutta jotka vaikuttavat suoraan lompakkoosi ja arkeesi uudessa kodissa. Onko asunto omalla vai vuokratulla tontilla? Vuokrasopimuksen päättyminen voi moninkertaistaa tonttivuokran tai vastikkeen, olipa kyseessä sitten pientalo tai kerrostalo. Mikä on talotekniikan nykytilanne? Salaojat, vesikatto ja lämmitysjärjestelmä tulevat tiensä päähän pidemmällä aikavälillä. Jos niitä ei ole huollettu tai uusittu, iso remonttilasku saattaa olla edessä pian. Mikrosijainti ja asumismukavuus. Miten asunto käyttäytyy eri vuoden aikoina? Paahtuuko se kesähelteellä? Vetävätkö ikkunat talvella? Tai kuuluuko liikenteen ja naapuruston melu sisälle asti? Hyvä ja aktiivinen välittäjä auttaa sinua selvittämään nämäkin asiat ja hankkii käsiisi olennaiset paperit, jotta voit tehdä ostopäätöksen rauhassa ja luottavaisin mielin. Tutustu asuinalueeseen paikan päällä, kysele alueen asukkailta kokemuksia ja tutki paperit huolella läpi. Jos asunnon osto ja mahdolliset piilossa olevat tiedot ja niiden selvittäminen tuntuu haastavalta, ota yhteyttä minuun, niin autan sinua tekemään asunnon ostosta mukavampaa.